Oh my god! Mä oon pelottavaa. Tää on kauheeta. Kuvaa YouTubeen pikku videopätkää tässä. Koska mun loppuu sit kuitenkin akku jossain vaiheessa, kun mulla on vaan 3 tai 2%. 3. Niin, älä kato tänne please, koska mä en halua, mä haluun julkaista. Tää on ihan sairaan pelottavaa, jos tää nyt tästä tippuis. Sonia. Missä se käärme on? Missä käärme? Eiks täällä ollut käärme? Ei. Olihan tässä jossain semmonen... Tää liikkuu niin pelottavasti. En mennä tähän ikinä. Tää on sairas.